lunta. Oi, kun on kylmä. Eikö nyt ole kesää? Palataan jo muitten luo. Ei viivytä enää täällä. Katso, niin kaunista! Se ei toimi. Luulin sen toimivan, kun lumisade lakkaa. Koshiro, tule äkkiä tänne! Niin kaunista ja romanttista! Oo, tuo on... Revon tuli! Näen sen nyt ensimmäistä kertaa. Joo, on hieno näky. Ihan hullua, ei niitä ole Japanissa. Olet oikeassa. Kuten sanoin, meidän pitää palata äkkiä muitten luo. Lähdetään. Olisi tyhmää, jos vilustuisimme.